Haluaisitko muuttaa uuteen omakotitaloon lähelle Helsinkiä? Vihdin Ojakkalaan rakentuu kokonaan uusi Auringonkehrän asuinalue. Rakentaminen on vaivatonta ja helppoa, sillä sinun tarvitsee vain valita talomalli ja muuttaa uuteen kotiin. Vihti sijaitsee noin 40 minuutin ajomatkan päässä Helsingin keskustasta. Ojakkalan asuinalue sijaitsee kauniin Enäjärven rannalla lähellä Nummelan palveluita. Alue on turvallinen ja luonnonläheinen ja siellä on runsaasti erilaisia harrastusmahdollisuuksia. Muun muassa Vihti Ski ja Golf sekä Puuhapark. Auringonkehrä on arkkitehdin suunnittelema simpukan muotoinen asuinalue, jonne on haettu rakennusluvat 3 talomallille. Alueelle rakentuu kaikkiaan 51 omakotitaloa. Pääset valitsemaan vapaana olevan tontin ja lisäksi 3 talomallista sopivan vaihtoehdon. Yksilölliset talot rakennetaan sisustusta ja pihoja myöten täysin valmiiksi jopa 6 kuukaudessa, kiinteällä kokonaishinnalla. Kun hankit talosi Auringonkehrästä, saat uuden omakotitalon ilman rakentamisen vaivaa. Asiantuntijamme ovat hoitaneet lupa-asiat puolestasi ja auttavat sinua kiintokalusteiden ja sisustusmateriaalien valinnassa. Talo rakentuu laadukkaasti ja ammattilaisten valvonnassa sinun toiveidesi mukaan. Varaa oma kotisi nyt ja nauti luonnon rauhasta Vihdissä.